Hyvää päivää Inderesteen kuulijat. Tänään meillä on vieraina Suomisen sen tuore toimitusjohtaja Petri Helsky ja talousjohtaja Tapio Engström. Aloitetaan Tapion kanssa. Sä olit puikoissa tuossa Q4 aikana. Suomisen liikevaihto kiihtyi kaksinumeroiseen kasvuun hinnankorotusten ansiosta. Miten te omasta mielestänne onnistutte korotuksissa ja mitä muita tekijöitä liikevaihtoon vaikutti? No sanoisin, että nimenomaan juuri näistä syistä niin olimme, sanotaan näin, että onnistuimme hyvin hinnankorotuksissa. Eli se todella niin kuin merkittävästi näkyi nyt Q4 liikevaihdossa. Ja toisaalta siellä oli myös sitten pieni ripaus tätä valuuttakurssiapua, eli taalasta saatiin 1,8 miljoonaa lisää siihen vielä. Liikevoitto ei kuitenkaan kestänyt liikevaihdon kasvun perässä ja liikevoitto jäi tappion puolelle. Mitkä tekijät rokottivat kannattavuutta? No kyllä siinä lähinnä nämä asiat, jotka on olleet myös niin kuin, puheessa niin kuin Q3 aikana, eli nämä kustannukset, raaka-aineet, energia ja kuljetuskustannukset ovat olleet niin kovassa nousutrendissä, että ne painoivat sitten siitäkin huolimatta, että hintoja saatiin ylöspäin, niin painoi kannattavuutta alaspäin. Petri, aloitit Suomisen toimitusjohtajana tammikuun alussa. Kerrotko ihan lyhyesti, että kuka olet ja mistä tulet? No, Petri Helsky. Viimeiset 3,5 vuotta ennen Suomesta mä toimin Metsä Tissuen toimitusjohtajana. Sitä ennen useita vuosia Kemiralla vetää muun muassa sen Pulp and Paper -kemikaalidivisiona. Millaisessa tilanteessa Suominen on mielestäsi näin tuorein silmin katsottuna ja mitkä ovat seuraavan parin vuoden pääprioriteetit? No tietenkin kun katsoo viimeisen vuoden toteutunutta tulosta, niin se on tietenkin pettymys. Mutta paljon on tehty oikeita asioita Suomisella ja ne muun muassa nämä Betone 4 -investointi, se meidän ERP-uusinta ja muut meneillään olevat hankkeet, niin ne tulee kyllä parantamaan meidän tulosta jatkossa. Että me ollaan ehkä nytten kärsitty näistä projekteista, mutta ne toisaalta tuottaa meille iloa kyllä jatkossa. Ohjeistitte kuluvalle vuodelle vakaata liikevaihtoa ja tulosparannusta. Mitkä ovat ohjeistuksen keskeiset perustelut, mistä parannus syntyy ja millaiset näkymät yleisesti ovat tällä hetkellä? No, parannusta syntyy siis jo Tapionkin mainitsemista hinnankorotuksista ja näistä mun mainitsemista eri projekteista, jotka meillä on ikään kuin nyt loppusuoralla ja valmistumassa, että ne tuottaa kyllä meille selvää parannuspotentiaalia. Kiitoksia ja tsemppiä kuluvaan vuoteen. Kiitos paljon. Kiitos.